Mun työkaverit kertoi mulle vuonna 1991, että Espoon teatterissa on aloitettu tämmönen Keith Johnstonin järjestämä improvisaatiokurssi. Ja mä en työkiireitteni takia päässyt siihen osallistumaan, mutta sitten seuraavana vuonna menin sinne improkoulutukseen ja liityin Stella Polaris improvisaatioryhmään, joka järjesti Espoon teatterissa teatterin kisoja. Ja sitten 1994 perustettiin meidän oma ryhmä, Mitä sais olla, jossa oli muusikko Samuli Laiho, Ville Virtanen, Eero Saarinen ja sitten Kari-Pekka Toivonen ja minä. Ja me tehtiin sillä ryhmällä semmoinen 3000 esiintymistä ympäri Suomea vuosikymmenten aikana. Että tutuksi on tullut. Se on just oikea laji niin lähentämään katsojia ja esiintyjiä, koska se on niin rajaton riemu. Kuunnelkaa toisianne, hyväksykää kaikki, mitä kanssa ihminen sanoo ja viekää sitä eteenpäin. Siitä syntyy tarina, jolla on parhaassa tapauksessa alku, keskikohta ja loppu ja mielellään tässä järjestyksessä. Mutta kaikki perustuu siihen, että mikään ei ole mahdollista. Kysymys on yhteisestä sopimuksesta, että okei, että otetaan yleisöltä, että missä tämä tapahtuu. Se tapahtuu kuussa. Niin ei sitä kuuta tarvitse sen kummemmin rakentaa. Tämä seuraava kohtaus tapahtuu kuussa ja sitten kävellään vaan vähän hitaammin näin. Niin kaikki on sitä mieltä, että nyt ollaan kuussa. Niin siinä on se loistokuussa.